Toinen kierros Open Espanjassa. Lähti Mikko Korsilta hyvistä asemista liikkeelle. Mikko pelasi avauspäivä 71-1 ja oli sillä vain 3 minuutin kärjestä ja sijoitus taisi olla 23. Heti avausväylä tuli aika paljon lunta tupaan. Mikko otti kolme puttia kuudesta metristä. Ja se ei tietenkään ollut se alku, mitä me toivottiin toiselle kierrokselle. Korona kuitenkin taisteli hyvin pöydin kolmosella. Oli paarissa siinä nelosen jälkeen vitosella sitten ihmeellistä sähläystä. Tokalyönti leijappi bunkkeri, tosi paha paikka siitä sähläysten jälkeen. tuplabogi jälkeen ja tuttuja kulkee takana ynnä muuta. Andreas Harttö, ja <laughs> Hartton, bokserimies meni siellä. Terveestä vaan Tanskaa. Joka tapauksessa mennään takaisin Mikko Korhosen tässä vaiheessa. Korhonen sitten etuisi plus yksi, hyvä pyöri kutosella ja takaisin lähti siitä tilanteesta. Piti pelata hyvin, jotta se nousta kärkeen kohti. Vähän huonommin, niin kattikin olisi ollut vaarana. Korhonen pelasi takaisin paarissa. Päivän tulos 73 plus 1 kokonaistulos paarissa kahden kerroksen jälkeen. Hyvät asemat. Tässä vaiheessa kärkeen viisi lyöntiä. Katista läpi heittää. Todennäköisesti pari lyönti turvin. Mennään kuuntelemaan Mikko korosta Mikko Korhonen plus 1 tänään, jolla hävisit mulle yhdet aurinkolasit Bogatin tarjoamana. Miltä tuntuu? No ihan hyvältä näin loppujen lopuksi. pääsee viikonlopun kierrokselle kuitenkin. aika vaikea oli tuossa alussa. Ja löin pirusti huonoja lyönteitä. Nää. Ja muutamia huonoja putteekin oli loppuun kohti puttaaminen parantui vähän, mutta tota no, niin Duffi oli niinku sellainen tämän päivän juttu valitettavasti. Mikko Ilon laittoi Twitterissä sellaisia ihme, ihmeellisiä terveisiä, että ei ole mahdollista korhonea viidestä metristä metrin vajaaksi. Onko tää pitäis nämä jutut paikkansa vai huijasinko minä Twitterissä? No ei, ei, se yleensä jätä. Että tota, nyt on, jotenkin on, on niinku tosi vaikeat nuo kriinit. En mä tiedä toivottavasti ne niin tuosta aukeaa vähän. Niin, saa tuloksessa pari ja näyttää, että kärkikin miinus viisi vaan tässä vaiheessa. Ei ole mitenkään kukaan lähtenyt sieltä lentoon. Millaiset mahdollisuudet on edelleen? No tosi tosiaan mitä, mihin vaan mahdollisuudet vieläkin. Että tota, viisi lyöntiä, ehkä kuusi lyöntiä kärkeä tulee olemaan tässä näin. Niin tota, ihan hyvät mahdollisuudet ihan mihin vaan. Miten toi kenttä pelasi eiliseen verrattuna? Mun no, mielestä pelasi aika samanlaisena. Tota, ei ollut kovettunut yhtään ainakaan. Nyt iltapäivä varmaan kovettuu vähän, vähän vaikeutuu. Niin, tässä vaiheessa me sanotaan Mikko sulle kiitos ja toivotan viikonlopulle erittäin paljon tsemppiä. Mikä on viikonloppuna se ase, joka tulee viemään sut siellä leaderboardilla tällä tavalla ylöspäin? Kyllä se on varmaan tuo retsi tossa väkeä kun kantaa, niin se antaa hyviä ohjeita koko ajan ja tota, <coughs> mä luulen, että siitä tulee olemaan apuutus vielä. Hyvä, tsempit viikonlopulle. Kiitos.